Hyvää iltapäivää kaikille. Tervetuloa sekä sinne striimin ääreen että sitten paikan päälle tänne Kansallismuseoon nyt alkavalle moninainen menneisyys Suomen sateenkaarihistoriaa rakentamassa luennolle. Tällä luennolla käsitellään aika pitkälti otsikon mukaisesti suomalaista sateenkaarihistoriaa, sen tutkimusta ja vähän myös siihen tutkimukseen liittyviä ongelmakohtia. Meillä on sukupuoleen ja seksuaalisuuden teemoihin erikoistuneet historian tutkijat Riikka Taavet, joka on täällä paikan päällä, ja sitten Tuula Juvonen, jonka näyttää tuolla näytöllä niin luennoimassa. Ja puolitoista tuntia on varattu tälle aikaa, ja rakenne on sen kaltainen, että ensin Riikka ja Tuula esittää oman esityksensä, ja sitten aikaa myös kysymyksille ja keskustelulle. Ja oletan näin, että myös kesken, jos herää jotain mieleen, niin saa kommentoida ja kysyä. Niistä käytännöistä sen verran, että siellä striimin ääressä, jotka seuraatte, niin siellä on semmoinen kommenttiboksi, johon voi jättää kommentteja ja kysymyksiä. Mä luen niitä sitten ääneen, jos niitä tulee. Ja sitten taas täällä salissa, jos istutte semmoisessa paikassa, että pääsette siitä sujuvasti esittämään kysymyksen jommalle kummalle laidalle, mistä löytyy mikrofoni, niin tehkää se niin, jotta teidän ääni kuuluu sitten tonne striimiin myös. Mutta jos haluatte esittää siitä paikaltaan sen, niin se on myös ok, ja sitten Riikka vaan pyrkii muistaa toistaa sen täällä eteen, jotta sitten myös striimiä seuraavat kuulee kaiken sen. Ja sitten vielä ehkä yleisenä koronamuistutuksena se, että muistetaan myös tässä tilassa yskiä ja aivastella vain sinne kyynärtaipeeseen, jotta pysymme sitten terveenä kaikki myös jatkossa. Muuten ei ehkä käytännöistä sen enempää. Lämpimästi tervetuloa vielä kerran ja olkaa hyvät Riikka ja myös Tuula siellä. Oletko nyt Tampereella vai Turussa? En ole varma, mutta täällä meillä olet näytöllä. Olkaa hyvät. Kiitos paljon, Tiitus, ja kiitos paljon Kansallismuseolle, että saatiin tulla puhumaan tänne tänään. Mä voisin aloittaa esittelemällä itseni, ja sitten Tuula voi esittäytyä, ja sitten ihan pari sanaa tästä luennosta ja tilaisuudesta vielä niin kuin meidän puolelta. Eli mä olen poliittisen historian tutkijatohtori Helsingin yliopistossa. Mä tutkin seksuaalisuuden historiaan liittyviä teemoja ja suomalaista ja virolaista queer-historiaa ja sitten muistinpolitiikkaa ja seksuaalisuuteen liittyviä muistamisen kysymyksiä. Tuula, haluatko esitellä itsesi? Joo, mun nimi on siis Tuula Juvonen ja mä oon tällä hetkellä Tampereen yliopistossa töissä kotonani täällä Zoomin ääressä. Ja mä oon siis sukupuolen tutkija koulutukseltani, mutta mua kiinnostaa tämä suomalainen lesbo- ja homohistoria ja nyt myös transhistoria, ja mä oon näitä teemoja käsitellyt mun omissa tutkimuksissani jonkin aikaa. Joo, ja meillä on semmoinen ehkä 45 minuutin luento suurin piirtein, ja sitten meillä on tosiaan runsaasti aikaa keskustelulle ja kysymyksille ja kommenteille sen jälkeen. Ja tässä on tosiaan nämä hashtagit, joita voitte käyttää, jos jotain twiittaatte tai kirjoitatte Facebookiin tai muualle tästä tapahtumasta, eli Helsinki Pride ja sateenkaarihistoria. Ja tosiaan kysyä voi, kuten Tiitus sanoi, niin täällä salissa tai sitten sieltä striimin kautta. Mutta lähdetään liikkeelle. Eli me ajateltiin aloittaa siitä, että miksi sateenkaarevaa historiaa ja missä tässä oikein on kyse koko asiassa. Eli millaisesta menneisyydestä me puhutaan, kun me puhutaan sateenkaarihistoriasta? Voidaan ajatella, että se on seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen menneisyyttä, eli esimerkiksi homojen, lesbojen, bi- ja transihmisten, muun sukupuolisten ihmisten menneisyyttä. Mutta sitten me huomataan aika nopeasti, että nämä termit ovat niin uusia, että näillä me ei kovin kauas historiaan tulla pääsemään. Sitten on käsite queer, jonka kautta voidaan tavoittaa semmoista menneisyyttä, joka ei jollain tavalla asetu oman yhteiskuntansa normeihin. Mutta sen sanan ongelma on vähän tämä vierasperäisyys ja ehkä tietty akateemisuus. Ja osin sen takia me ollaan valittu tähän luentoon, että me puhutaan sateenkaarihistoriasta. Sitten voidaan tosiaan puhua normeihin sopeutumattomasta historiasta tai jollain tavalla yhteiskunnan normeja, sukupuolta ja seksuaalisuutta rajaavia normeja koettelevasta menneisyydestä ja mitä se voisi olla. Mutta sateenkaarihistoria on se, mistä puhutaan tänään. Ja nämä kaikki termit
viittaa vähän erilaiseen menneisyyteen. Et jos me otetaan joku tietty termi, niin me löydetään ehkä jotain uutta, mutta sitten jotain toista voi jäädä näkemättä. Ja sen takia tämä vaikuttaa aina siihen, että miltä se menneisyys näyttää. Tämä sateenkaarihistoria on tietysti kauhean kiva, se kuulostaa värikkäältä ja aika positiiviselta. Ja aina se menneisyys ei tietenkään ole kauhean aurinkoista ja positiivista, joten silloin siitä voi ehkä piiloutua jotain semmoisia tummempia, hankalampia sävyjä. Niin kuin te tuutte tämän luennon aikana varmaan monta kertaa huomaamaan, niin tämä sateenkaarihistoria on kanssa ollut hyvin monenlaista. Että välillä on niin parempia aikoja, välillä huonompia aikoja, välillä se on ollut enemmän näköisellä, sitten se on taas niin kuin piiloutunut. Mutta ehkä semmoinen asia, mikä niin kuin pysyy pinnalla jatkuvasti, on se, että eri aikoina ihmiset on valittanut, että tämmöinen niin kuin vaikka biseksuaalisuus tai homoseksuaalisuus tai lesbous on muoti-ilmiö. Ja se tuntuu olevan niin tässä historiassa tämmöinen hyvin niin kuin vakaa asia, että aina ajatellaan, että tämä on nyt jotain uutta, tämä on jotain muualta tullutta ja jotain vähän hämmästyttävää, eikä sellaista, mikä kuuluu ikään kuin meidän yhteiskuntaan. Ja se, mitä me tässä yritetään ehkä Riikan kanssa niin kuin osoittaa, on se, että se ei ole muoti-ilmiö, vaan se on jotain sellaista, joka on aina läsnä osana historiaa. Joo, että vaikka se aina on ymmärretty vähän eri tavoilla, niin se on jotain, mikä on aina ollut olemassa. Ja myös tavallaan historiallisesti toistuva ilmiö on se niin kuin tarve löytää sitä menneisyyttä. Ja yksi esimerkki tästä nykypäivänä on se, että vaikka on paljon semmoista, mitä me ei tiedetä sateenkaarevasta historiasta, niin sitä kuvitellaan menneisyyttä koskevassa fiktiossa. On esimerkiksi paljon uusia kirjoja ja elokuvia, jotka kuvittelee jollain tavalla sateenkaarihistoriaa, josta me ei välttämättä tiedetä, mutta me halutaan, että me voidaan jotenkin nähdä itsemme ja meidän moninainen nykyisyytemme siinä menneisyydessä. Ja nyt meillä olisi ensimmäisenä tähän alkuun kysymys teille. Et jos te ajattelette suomalaista sateenkaarihistoriaa näin ymmärrettynä, niin kuka teidän mielestä siihen voisi kuulua? Ja nyt tämä on tietysti kysymys, johon ei ole mitään oikeita ja vääriä vastauksia. Ja kysymys, josta voi varmaan monia ideoita, mutta heittäkää jotain. Nyt ei tarvitse mennä mikille, jos sanotte sieltä, niin mä voin toistaa sen sitten tänne mikkiin, niin kaikki kuulee. Kuka voisi olla semmoinen ihminen, joka kuuluu suomalaiseen sateenkaarihistoriaan? Myös jos sen striimiin tulee ehdotuksia, niin niitä voi Tiitus kertoa meille sitten tänne. Tuve Jansson, joo. Se sopii tähän taloon erityisen hyvin tällä hetkellä, koska on uusi hieno muuminäyttely. Pirkko Saisio. Joo. Olisiko mielenkiintoista nähdä se, että tuntuu, että niin sateenkaarihistoria, niin monesti ajatellaan, että siihen kuuluu nimenomaan sateenkaari-ihmiset. Loppupeleissä se on tosi paljon niin kuin laajempi kysymys, kun ajatellaan vaikka, miten lainsäädäntö on muuttunut vuosikymmenien aikana, ja minkälaiset ihmiset on osallistunut siihen joko niin kuin vaikeuttamalla tai sitten niin kuin helpottamalla. Joo. Nyt mä joudun toistamaan kaiken, koska se ei kuulu striimille, mitä täällä puhutaan. Eli hyvä kriittinen kommentti siitä, että helposti ajatellaan, että sateenkaarihistoriaan kuuluu sateenkaari-ihmiset, mutta oikeastihan siihen kuuluu kaikki ne tapahtumat ja myös ne ihmiset, jotka on esimerkiksi vaikeuttanut moninaisuuden näkymistä menneisyydessä. Menikö suunnilleen oikein? Jes, hyvä. Joo. Edward Westermark, suomalaisen sosiologian perustaja. Joo, Tiituksella oli siellä. Joo, täällä on useampi. Mä ehkä kerron kaikki kerralla. Eli täällä mainitaan Tuve Jansson, Touko Laaksonen useampaan kertaan, Tarja Halonen ja Alma, eli se pop-tähti. Joo, erinomaista. Kun me valmisteltiin tätä luentoa, niin me arvattiin, että ketä te ehkä voisitte ehdottaa. Ja tuli muitakin, mutta tuli myös Touko Laaksonen ja Tuve Jansson. Ja hyvä, että tuli myös muita, mutta tavallaan nämä vahvistaa tämä meidän pointtiamme, että miksi tällaisena aikana eläneet ihmiset tai vielä nykyisin elävät on ne, joita meillä tulee mieleen. Edward Westermark oli selvästi vanhempaa sarjaa, mutta nämä oli ne, mitä me ajateltiin, että teille ehkä voisi tulla mieleen. Ja ehkä myös ne, joita ihmiset ensimmäisenä uskaltaa ehdottaa syistä, joihin varmaan kohta menemme. Ja se, että aika monille tulee niin kuin ensimmäiseksi mieleen Tom ja Tuve ja harvoin ketään muita, niin johtuu siitä, että Suomessaan homoseksuaaliset teot on ollut rikollisia hyvin pitkään koko 1900-luvun ajan. Ja
homoseksuaalisuutta on myös pidetty sairautena aina 80-luvun alkuun asti. Niin se tarkoitti sitä, että oikeastaan vasta 1980-luvun loppupuolella, 1990-luvulle tultaessa, alkoi olla mahdollista esiintyä avoimesti ei-heteroseksuaalisena, koska sitä ennen se olisi ollut niin kuin tavallaan sosiaalinen itsemurha ja olisi mahdollisesti johtanut vankilatuomioonkin. Ja se, mikä Tomissa ja Tuvessa on yhteistä, on, että he on molemmat julkisuuden henkilöitä ja molemmat on omassa työssään tuoneet näkyväksi homo- ja homoseksuaalisuutta niin kuin, eri tavoilla. Ja he on myös itse ollut avoimia tästä omasta seksuaalisesta suuntautumisestaan. Tom juuri ennen kuolemaansa ja Tuve vähän aikaisemmin niin kuin omassa tuotannossaan. Ja tietysti siinä, että hän kävi yhdessä kumppaninsa kanssa myös presidentin itsenäisyyspäivän vastaanotolla linnanjuhlissa. Mutta jos me mietitään sitä, että ketä meillä oli ennen Tomia ja Tuvea, niin me usein huomataan se, että sellaiset ihmiset, jotka on syntynyt 1920-1960-luvulla, on usein niitä ihmisiä, jotka on elänyt sellaista aikaa, joko he itse tai heidän vanhempansa, on elänyt sellaista aikaa, jossa homoseksuaalisuuteen suhtauduttiin todella nurjasti. Ja näille ihmisille on ollut vaikeaa tulla ulos kaapista. Ja sen takia meillä on tämmöisiä vuosikymmeniä, joista me emme tiedä oikeastaan juuri materiaalia. Ja se tekee tästä sateenkaarihistorian tutkimisesta aika haasteellista. Ja se, että nyt me siirrytään käsittelemään tämmöisiä niin kuin vähän teoreettisia kysymyksiä, että sateenkaarihistorian tutkimuksen pulmakohdat on yksi tämmöinen teema, mihin me halutaan tarttua. Ja yksi pulma on tämä muuttuvat käsitykset. Meillä on nykyään ehkä jonkinlainen käsitys siitä, mitä homoseksuaalisuus on, mutta se ei ole mikään niin kuin pysyvä asia. Homoseksuaalisuus käsitteenä luotiin vasta 1860-luvulla, ja sitä ennen meillä ei periaatteessa ollut sen paremmin lesboja, homoja kuin heteroitakaan. Ja on ilmeistä, että ennen tämmöistä medikalisoitua käsitystä homoseksuaalisuudesta, seksuaalisuus ja sukupuoli on todennäköisesti ymmärretty hyvin eri tavalla kuin mitä me siitä nyt ajatellaan. Ja kysymys on historian tutkijoille, että miten se on ymmärretty. Yksi esimerkki siitä, miten sukupuolta ja seksuaalisuutta ennen ymmärrettiin, niin löytyy Jan Löfströmin 90-luvulla tekemästä tutkimuksesta, jolla on mahtava otsikko Sukupuoliero agraarikulttuurissa, se nyt vaan on semmoinen. Ja tässä tutkimuksessa Löfström perehtyi suomalaisiin laajoihin tai maaseutuyhteisön perinneaineistoihin, joita Suomessa on kerätty 1800-luvulta saakka. Ja hänen tuloksena oli homoseksuaalisuutta koskeva hiljaisuus. Se oli semmoinen aihe, mistä ei paljon näissä aineistoissa puhuttu, vaikka ne sisältää paljon seksuaalisuutta ja myös tämmöistä kiellettyä tai ei hyväksyttäväksi ymmärrettyä seksuaalisuutta koskevaa perinnettä. Ja Löfström päättelee tästä, että homoseksuaalisuus ei ollut tässä suomalaisessa maaseutuyhteisössä suunnilleen 1800-luvun loppupuolelta 1900-luvun alkupuolelle kulttuurisesti erityisen oleellinen kysymys. Että se ei silleen kauheasti kiinnostanut ihmisiä. Ja hän liittää tämän tuloksen siihen, että Suomessa tämmöinen symbolinen ero naisten ja miesten välillä ei ollut niin jyrkkä kuin joissain muissa yhteiskunnissa, joissa sitten taas esimerkiksi homoseksuaalisuus on tullut aikaisemmin keskeiseksi kysymykseksi. Ja toisaalta tässä Löfströmin tutkimuksessa näkyy tämmöiset vanhemmat ymmärrykset siitä, että jos on esimerkiksi kaksi ihmistä, jotka on se yhteisön ymmärryksen mukaisesti samaa sukupuolta, mutta he harrastaa seksiä keskenään, niin heillä on joku tämmöinen fyysinen erikoisuus, että heillä on niin kuin naiselle ja miehelle ymmärrettyjä sukupuolipiirteitä. Eli tavallaan nämä sukupuoleen ja seksuaalisuuteen liittyvät käsitykset myös sille liukuu toistensa yli ja sekoittuu keskenään semmoisella tavalla, jota taas välttämättä nykyisin ei ajatella, että on, niin kuin, että se, että onko ihminen homo tai lesbo, ei liity siihen, että onko hän nainen vai mies, vaan että ne on niin kuin eri asioita siinä mielessä nämä sukupuoli ja seksuaalisuus. Sitten sen lisäksi, että
nämä menneisyyden käsitykset seksuaalisuudesta ja sukupuolesta on ollut erilaisia kuin meillä nykyisin, ja ylipäänsä koko seksuaalisuus sukupuolikäsitteinä on aika nuoria, niin on kysymys siitä, että minkälaisilla historian tutkimuksen lähteillä me voidaan tutkia seksuaalisuuden ja sukupuolen moninaisuutta tai sateenkaarihistoriaa. Ja tässä tulee vastaan tämmöinen yleinen historian tutkimuksen ongelma, että se, mikä on tavallista ja arkipäiväistä, jättää tosi vähän jälkiä. Ja tämä on sama missä tahansa historian tutkimuksen alalla. Että se, mikä on jotenkin erikoista, joko siksi, että se on niin kuin yhteiskunnan kaapin päällä, tai sitten siksi, että se on sanktioitua ja kiellettyä, niin siitä meille jää jälkiä. Mutta se tavallinen, mikä on todennäköisesti enemmistön ihmisistä elämää, se ei ole kauhean paljon jälkiä jättävää. Ja erityisen paljon jälkiä jää niistä, jotka ovat eläneet jotenkin poikkeuksellisesti ja joutuneet erilaisten kontrollikoneistojen hampaisiin. Eli esimerkiksi eri tavalla rikolliset, jolloin jää tuomioita ja poliisiasiakirjoja, tai sairaat tai hulluina pidetyt tai muuten normeista poikenneet, joista voi jäädä esimerkiksi sairaala-aineistoja tai vastaavia asiakirjoja. Ja me tullaan tämän luennon aikana esittelemään joitain tutkimuksia tai jotain kirjoja, joissa käsitellään näitä aiheita syvemmästi. Eli jos teitä kiinnostaa nämä teemat, niin paneutumalla sitten näihin teksteihin kotona omalla ajalla ja näin, niin voitte sitten saada lisää tietoa. Tämä ensimmäinen tutkimus, jonka mä haluan nostaa esiin, on Antu Soraisen kirjoittama väitöskirja, jonka otsikko on Rikollisia sattumalta. Naisten keskinäistä haureutta koskevat oikeudenkäynnit 1950-luvun Itä-Suomessa. Ja Antu on onnistunut löytämään ensin näistä rikostilastoista tiedon siitä, että 50-luvulla Suomessa tuomittiin enemmän naisia tästä haureuden harjoittamisesta samaa sukupuolta olevan kanssa rikoksesta kuin koskaan ennen sitä tai sen jälkeen. Hän kiinnostui tästä asiasta ja sai selville, että aika monet näistä tapauksista liittyi tämmöiseen yhteen ainoaan ryppäiseen, joka koski Itä-Suomessa olevan orpokodin johtajatarta ja sen johtajattaren ympärillä ollutta naisjoukkoa, jotka saivat tuomion tästä haureuden harjoittamista samaan sukupuolta olevan kanssa. Ja tässä väitöskirjassaan Antu käy läpi tätä oikeudenkäyntiaineistoa, poliisikuulustelupöytäkirjoja ja muuta materiaalia, joka liittyy tähän oikeudenkäyntiin. Ja sitä kautta hän on rakentanut ymmärrystä siitä, että miten naisten välisestä seksuaalisuudesta on ajateltu 1950-luvun Itä-Suomessa. Sandra Hartman puolestaan on kirjoittanut myös väitöskirjan näistä oikeustapauksista. Hänen oikeustapauksensa käsittelevät miehiä. Ja hän on tämän englanninkielisen väitöskirjansa varassa sit kirjoittanut tämän suomenkielisen kirjan Seitsemän kummaa veljestä, jossa on kertomuksia suomalaisen homoseksuaalisuuden historiasta 1910-luvulta 1960-luvulle. Ja hän onnistuu muodostamaan todella kiinnostavan tämmöisen kavalkaadin siitä, että millä tavalla Suomessa ymmärrys miesten välisestä homoseksuaalisuudesta on vaihtunut eri vuosikymmenillä. Että se, mitä me ajatellaan, että mitä on homoseksuaalisuus, niin se ei ole pysynyt ollenkaan samana, vaan se on saanut erilaisia sävyjä ja painotuksia eri vuosikymmenillä. Ja tämä kirjahan loppuu vuoteen tai 60-luvulle sen takia, että homoseksuaaliset teot laillistettiin Suomessa 1971. Ja tämä on minusta hyvä esimerkki siitä, että tämä Hagmanin kirja käsittelee siis 1900-luvun alusta 1970-luvun alkuun saakka, eli aikaa, jolloin oli se sama laki, joka teki samaa sukupuolta olevien välisestä haureudesta rikollista. Ja sinäkin aikana se käsitys homoseksuaalisuudesta on muuttunut. Niin kuinka erilainen se on sitten ollut aikaisemmin, ennen kuin se käsitys, joka johti sen lainsäädäntöön, oli edes syntynyt, niin siihen tavallaan tälle ei pääse käsiksi. Mutta tämä tavallaan näyttää se variaatio, joka on mahdollista ihan alle vuosisadan aikana. Ja sitten mä haluaisin ehkä tässä vielä nostaa esiin sen, että Hagman käsittelee myös sitä variaatiota, joka on maaseudun ja kaupungin välillä. Et homoseksuaalisuus myös Suomen sisällä, myös samoina aikoina on saattanut olla erilaista. Ja mä oon itse mun omassa väitöskirjassani Varjoelämää ja julkisia salaisuuksia tutkinut aivan erityisesti sitä, että millä tavalla Tampereella on suhtauduttu homoseksuaalisuuteen 50- ja 60-luvuilla. Ja
Välillä esitetään sellainen ajatus, että Suomessa homoseksuaalit olisi ollut aivan erityisen vainon kohteena. Vaikka 1950-luvulla, varsinkin 50-luvun alussa, oli huomattava piikki niissä miesten ja myös naisten, mutta erityisesti miesten tuomioissa, niin esimerkiksi Tampereella ne poliisit, joita mä oon haastatellut, niin kertoo esimerkiksi siitä, että he yrittivät välttää joutumasta tekemisiin homomiesten kanssa. Ja vaikka he tiesivät tasan tarkkaan, missä homomiehet tapaavat toisiaan, mitkä on ne puistot ja pisuaarit, mitkä on homojen kohtauspaikkoja, niin poliisit ikään kuin vältti menemästä sinne. He eivät pidättäneet miehiä. Ja useimmat niistä miehistä, yli puolet, jotka tuomittiin Tampereella noina vuosina homoseksuaalisista teoista, oli miehiä, jotka olivat jääneet ikään kuin rysän päältä kiinni juoppuputkassa. Eli he olivat harrastaneet seksiä poliisin tiloissa. Ja se ehkä kertoo siitä, että nämä olivat tämmöisiä niin kuin sattumia, että miehet jäi kiinni, eikä poliisi vainon kohteita sinänsä. Ja toi on hyvä huomio myös siksi, että toinen, mikä näkyy tässä Sandran tutkimuksessa ja tavallaan heijastuu myös tuossa Tuulan tutkimuksessa, on se, että vaikka nykyisin ehkä ajatellaan, että jo kaupungeissa on paljon vapaampaa ja pienillä paikkakunnilla voi olla hankalampaa olla esimerkiksi seksuaali- tai sukupuolivähemmistöön kuuluva, niin välttämättä se ei aina ole suinkaan ollut niin, vaan tavallaan esimerkiksi Haagman kirjoittaa siitä, miten homoseksuaalisuus oli pitkään kaupunkilainen rikos ja jotain, mihin maaseudulla ei ole syytä uskoa, että maaseudulla ei ollut homoja, vaan että siihen asiaan ei niin kuin kiinnitetty sillä tavalla huomioon, mikä heijastaa sit sitä Jan Löfströmin tutkimuksen tuloksia myös, että tavallaan se on huomion kiinnittäminen siihen, että on jollain tavalla väärin tai kummallista olla samaa sukupuolta olevien välillä seksiä, niin on nimenomaan ollut kaupungeista maaseudulle levinnyt ajattelutapa. Sitten sen lisäksi, että näitä lähteitä puuttuu siksi, että se tavallinen ei jätä lähteitä, niin myös lähteitä voi puuttua siksi, että ihmiset on voineet yrittää olla jättämättä merkkejä omasta elämästään ja omista esimerkiksi ihmissuhteistaan tai omista sukupuolen tai seksuaalisuuden kokemuksistaan. Tästä on myös itse asiassa Tuulan väitöskirjassa hyvä esimerkki, jossa muistaakseni yksi sun haastateltava sanoi, että eihän tietenkään kirjoittanut kirjeitä tai päiväkirjaa, että ei tietenkään jättänyt itsestään kirjallisia jälkiä, joita joku olisi voinut käyttää sitten häntä vastaan. Ja sitten sen lisäksi, että niitä on saatettu jättää kokonaan kirjoittamatta tai tekemättä niitä jälkiä, niitä on saatettu itse tuhota, että saatettu hävittää päiväkirjoja tai hävittää rakkauskirjeitä tai muuta semmoista, mikä saattaisi sitten olla myöhemmin haitallista. Ja sitten, jos on käynyt niin, että näitä jälkiä on jäänyt, niin sitten siinä vaiheessa, kun tämä ihminen on edesmennyt, hänen sukulaisensa ovat saattaneet todeta, että he eivät halua muistaa tätä puolta hänestä. Ja siinä heillä on saattanut olla täysin ikään kuin vilpitön tarve suojella tämän ihmisen muistoa joltain, minkä he itse kokevat negatiiviseksi, mutta jota taas me ikään kuin nykypäivässä emme ajattelisi lainkaan negatiivisena, vaan pikemminkin toivoisimme, että näitä jälkiä olisi voinut menneisyydestä jäädä, ja me voitaisiin nähdä nykyisin se moninainen menneisyys, mikä on ollut olemassa. Ja tästä yhtenä esimerkkinä on esimerkiksi Vera Jelt. Vera Jelt hän oli tämmöinen suomalainen monen alan uran uurtava toimija, tämmöinen naisasianainen, mutta myös ensimmäinen naispuolinen ammattien tarkastaja. Hän perusti tehtaan, hän rakennutti Helsinkiin ison kivitalon, missä hän asui ystävättäriensä kanssa. Ja tämä Ester Hjelt-Kajanuksen kirjoittama elämäkerta Vera Jeltistä on todella mielenkiintoinen siinä mielessä, että se kertoo kohtuullisen avoimesti niistä naissuhteista ja niistä naisverkostoista, joita Vera Jelt itse ylläpiti. Ja esimerkiksi siitä käy ilmi, kuinka Jelt on seurustellut tämmöisen Fanny Tavastianan kanssa pitkään. Se, mikä on kiinnostavaa, on, että Vera Jeltin henkilökohtaiset aineistot ja kirjeenvaihto, jotka kertoo tästä hänen yksityiselämästään, niin niitä ei ole tiettävästi säilynyt lainkaan. Ja mä ajattelin, että se saattaa johtua siitä, että kuollessaan Vera Jelt oli yli 80-vuotias, tehnyt merkittävän näyttävän julkisen uran, ja hänellä oli tämmöinen niin kuin erinomainen maine. Ja siihen erinomaiseen maineeseen ei kuitenkaan julkisesti kuulunut ajatus siitä, että hän olisi lesbo. Ja
hän kuoli 1947, joka oli Suomessa jo sitä aikaa, jolloin homoseksuaalisuuteen alettiin suhtautua varsin torjuvasti. Ja uskoisin, että Vera Hjelt on itse pitänyt huolen siitä, että hänen arkistonsa on kadonnut. Se, mikä on kiinnostavaa, on taas, että jos me katsotaan tätä Vesa Maurialan väitöskirjaa Uutta aikaa etsimässä, joka käsittelee tämmöistä 20-30-luvulla Suomessa toiminutta kulttuuriryhmää, jota kutsutaan tulenkantajiksi, niin meillä on jonkinlainen niin kuin käsitys siitä, että tämä tulenkantajat, että siinä se oli semmoinen joukko, jota nykyään ehkä kutsuttaisiin queeriksi. Että siellä oli monenlaista tämmöistä seksuaalista niin kuin erilaisuutta ja kiinnostusta ja pohdintaa siitä, että minkälainen on hyvä sukupuoli ja minkälaisia seksuaalisuhteita me halutaan harrastaa. Ja mä luen teille nyt katkelman sellaisesta kirjeestä, jonka Olavi Paavolainen, tämmöinen tunnettu suomalainen kulttuurivaikuttaja, on kirjoittanut Ilmari Pimiälle, joka puolestaan on ollut koulutukseltaan kuvaamataidon opettaja, mutta on kirjoittanut myös runoja. Ja he kuuluvat tähän samaan ystäväpiiriin. Ja Olavi Paavolainen kirjoittaa Pimiälle kirjeen siitä, että millä tavalla Pimien kannattaa toimia sitten, kun hän lähtee käymään Pariisissa. Pariisissa voi mennä minne tahansa osaamatta sanaakaan ranskaa, rohkeutta vain, ja jos tahdot seikkailla, niin suosittelen turkkilaisen moskeijan saunaa. Sitä parempi, jos et osaa puhua. Ja tämähän me emme ikään kuin voi nyt ihan tasan tarkkaan tietää, että mistä tässä oli kysymys, mutta tämä väitöskirjan tekijä tekee tällaisen havainnon. Edelliseen kirjeeseen viitaten huomautettakoon siitä, että turkkilaiset saunat, joissa seikkailun Paavolainen luontevasti Pimiää opasti, olivat vain miehiä varten. Mielenkiintoista on, että Pimiä myöhemmin kirjoittaessaan ylös muistiinpanojaan sekä jäljentäessään kirjeenvaihtoaan Olavi Paavolaisen kanssa jätti pois 14.3.1921 Paavolaisen lähettämän kortin rakas-sanan sekä edellä mainitusta kirjeestä juuri ja ainoastaan edellä mainitun saunanautintoihin kehottaneen kohdan. Ja se, että tästä aineistosta aletaan sensuroida joitain seikkoja pois, niin kiinnittää tutkijan huomion siihen, että tässä voi olla nyt jotain aivan erityisen kiinnostavaa. Ja tämä sensurointi ei tietenkään pelkästään liity näihin ihmisiin itseensä ja heidän läheisiinsä heidän kuolemansa jälkeen, vaan myös tutkija saattaa itse sensuroida itseään ja ajatella, että moninaisuudesta ei voi kirjoittaa. Ja tässä on joskus ollut kyse tämmöisestä oletuksesta, jota Tuula on hyvin kutsunut homoseksuaalisuuden ongelmalliseksi arkaluontoisuudeksi, että ihmisen homoseksuaalisuus on eri tavalla arkaluontoista kuin hänen heteroseksuaalisuutensa. Ja tietysti, kuten todettua, että Suomessakin esimerkiksi homoseksuaalisuus on ollut rikollista ja sairasta ja monella muulla tavalla paheksuttu, että on ollut tilanteita, joissa tämä arkaluontoisuuden oletus on ollut täysin perusteltu, mutta sitä jatketaan ikään kuin näiden tilanteiden yli myös. Ja tämä on ehkä liittyy semmoiseen laajempaan historian tutkimuksen keskusteluun siitä, että meidän pitää suojella menneisyyden ihmisiä siitä, että me ei nykypäivässä lyödä heihin semmoisia leimoja, joita he eivät pystyisi tunnistamaan. Ja tämä on täysin perusteltu keskustelu, mutta samaan aikaan pitää ymmärtää, että me aina puhutaan menneisyydestä meidän nykyisillä käsitteillä. Ei meillä voi olla jotain muita käsitteitä. Ei me voida päästä sinne menneisyyteen ja käsitellä sitä, että miten ne ihmiset silloin kokivat tämän asian. Meidän pitää yrittää ymmärtää sitä, mutta aina se tapahtuu meidän nykyisillä käsitteillämme. Mutta samaan aikaan me ei voida väittää, että joku menneisyyden ihminen esimerkiksi olisi välttämättä ollut homo tai lesbo, mutta sen sijaan me voidaan ehkä löytää jälkiä siitä, että hänellä on vaikka ollut suhteita toisten samaa sukupuolta olevia ihmisten kanssa. Tai että hän on esimerkiksi ilmaissut sukupuoltaan semmoisella tavalla, mistä me voidaan nykyisin ajatella, että onko hän ehkä kokenut olevansa eri sukupuolta kuin miksi ympäristö on hänet ymmärtänyt tai jotain ihan muuta sukupuolta. Sitten on kysymys siitä, että mikä on riittävä todiste.
Pitääkö meidän löytää todisteita esimerkiksi siitä, että kaksi ihmistä on todella harrastanut seksiä keskenään? Jos tämä on vaatimus, niin sitten mitään queer-historiaa ei ole olemassa, mutta sitten voi kysyä, että asetetaanko me koskaan heteroseksuaalisuuden historialle tämmöisiä vaatimuksia. Että onko meillä aina vaatimuksena, että meidän pitää tietää, että nämä ihmiset on harrastanut seksiä keskenään, jotta me voidaan sanoa, että he ovat heteroita. Väitän, että näin ei kyllä ole. Että heteroseksuaalisuutta tulkitaan paljon heikommin todistein kuin tämmöisen varmuuden varassa. Tai että meidän pitäisi löytää ilmaus siitä, että tämä ihminen on itse sanonut olevansa homoseksuaalinen tai vaikka biseksuaalinen tai esimerkiksi, että hän ei ole sitä sukupuolta, joksi ympäristö hänet ymmärtää. Mutta silloin just pitää tajuta se, että siinä yhteiskunnassa, missä hän on elänyt, se ei ole välttämättä ollut lainkaan mahdollista. Tämmöisiä käsitteitä ei välttämättä ole joko ollut olemassa ollenkaan, tai ne käsitteet on ollut niin negatiivisesti värittyneitä, ettei kukaan halua niitä itsestään käyttää. Ja sitten on kysymys siitä, että riittääkö tutkijan omat taidot tulkita sateenkaarevaa menneisyyttä. Että onko hänellä semmoista herkkyyttä, että hän voisi nähdä sieltä, että mitä sateenkaarevaa siinä tutkitussa ilmiössä ehkä voisi olla. Ja uskaltaa tavallaan kysyä, että voisiko täällä olla myös semmoisia mahdollisuuksia, mitä me ei olla vielä aikaisemmin nähty. Ja mä voisin lukea tähän tämmöisen katkelman, joka on tämmöisen historian tutkijan kuin Anne Ollila kirjoittamasta artikkelista, jossa hän puhuu Lucina Hagmanin perheestä. Me nähdään Lucina Hagman tässä kuvassa vasemmalla istumassa koiransa ja naisystävänsä Hedwig von Schantzin kanssa. Lucina Hagman oli syntynyt 1853 ja hän kuoli 1946. Ja Anne Ollila kirjoittaa näin. Lucina Hagmanin ja Hedwig von Schantzin yhteiselo on osuva esimerkki viime vuosisadan vaihteen naisten keskinäisistä ystävyyssuhteista. Niistä on säilynyt lukemattomia todistuskappaleita kirjeissä ja päiväkirjoissa, jotka kertovat lämpimistä, koko elämän kestäneistä ystävyyksistä. Lisäksi oli varsin yleistä, että naimattomat naiset asuivat yhdessä. Työssä käyvät naimattomat virkanaiset, kuten opettajat, postineidit ja konttoristit, saattoivat perustaa yhteistalouden jonkun ystävättären kanssa, ellei heillä ollut sukulaisia, joiden kanssa olisi voinut asua. Pidän tätä käytäntöä yhtenä todistuksena siitä, miten harvinaista yksin asuminen tuolloin oli. Ja tässä me nähdään niin kuin esimerkki, tämä on vuodelta 1995, ja se kertoo ehkä siitä, että miten tuohon aikaan historian tutkijoilla oli mahdollisuuksia lähteä tulkitsemaan naisten välisiä suhteita. Anne Ollila tulkitsee, että kyseessä oli ystävättäret. He olivat molemmat naimattomia naisia. Heillä oli molemmilla ammatti, jonka varassa he pystyivät ansaitsemaan itselleen toimeentulon. Lucina Hagmanhan oli opettaja ja myöhemmin kansanedustaja, ja Hedwig von Schantz oli tässä koulussa, jota Lucina johti, niin kuin toimistohommissa töissä. Ja esimerkiksi Kati Mustola on esittänyt, että tämä suhde oli luonteeltaan aivan jotain muuta kuin pelkkä ystävyyssuhde, josta on todisteena melkoiset mustasukkaisuuskohtaukset silloin, kun Lucina Hagman ihastui muihin naisiin. Taidehistorioitsija Harri Kalha on myöhemmin tässä teoksessaan Tapaus Haavis Amanda esittänyt hyvin erilaisen tulkinnan siitä, että Lucina Hagmanin feminismi kumpusi osittain hänen lesbosuhteistaan tai omasta lesbisestä itseymmärryksestään aikana, jolloin tätä sanaa ei toki ollut olemassakaan. Mutta Lucina oli erityisen harmistunut tästä Haavis Amanda-patsaasta siinä mielessä, että tämän patsaan ikään kuin ainoa tehtävä oli olla viehättävä miehille. Ja ikään kuin hän paheksui sitä, että naisten paikka oli ikään kuin aina vain suhteessa mieheen ja suhteessa sen miehen miellyttämiseen. Kun hän itse näki naiset tämmöisinä itsenäisinä, itsellisinä ja sellaisina henkilöinä, joita voi ajatella myös miehistä erillisinä. Ja Harri Kalha kuvaa myös tässä kirjassaan aika niin kuin
laajasti sitä, että minkälaisen ikään kuin maalittamisen kohteeksi ja vihapuheen kohteeksi, joskaan silloin näitä sanoja ei käytetty, Lusina Hagman joutui. Se, että hänellä oli lyhyet hiukset ja nuorempi naisystävä, niin oli sellaisia asioita, jotka niin kuin herätti närkästystä erityisesti miehissä. Ja miehet, se tapa, jolla miehet piikittelivät ja ikään kuin halvensivat Lusinaa, on Kalhan mielestä myös osoitus siitä, että nämä miehet oli nyreinä siitä, että Lusina Hagman näytti esimerkkejä siitä, kuinka naiset voivat elää erillään näistä miessuhteista ja solmia suhteita naisten kanssa. Kuten näistä esimerkkeistä jo näkyy, niin näistä rajoitteista huolimatta tai niiden rajoitteiden vallitessa, niin sateenkaarihistoriaa on myös rakennettu ja rakennetaan myös Suomessa. Ja tässä se, että miksi se on mahdollista, niin ehkä se tärkein tai yleisin selitys on se, että jokainen sukupolvi rakentaa oman historiansa. Että historia ei tule koskaan valmiiksi, että voidaan sanoa, että no niin, nyt me tiedetään kaikki menneisyydestä, ei tarvitse enää. Vaan että aina on mahdollisuus tehdä uusia tulkintoja, ottaa samoja lähteitä uudelleen esille, miettiä, että mitä ne sanoo meille nyt, ja ottaa myös niitä aikaisempia tulkintoja, niin kuin esimerkiksi Tuulan edellisessä puheenvuorossa kuultiin, ja katsoa, että miten ne kertoo myös sit omasta tulkinnan ajastaan, ja miten me nyt voitaisiin ehkä tulkita jotain myöskin toisin. Ja nyt meillä on sitten esimerkkejä siitä, että miten tätä rakentamista on tehty, ja mikä sitä on mahdollistanut näiden uusien tulkintojen kautta. Tässä vasemmalla te näette Helmi Setälän vuonna 1912 julkaiseman tai kirjoittaman ja vuonna 12 julkaistun kirjan Iisa Aspista, nuoren pohjalaisen runoilijaneidon elämäntarina. Iisa Asphan oli tämmöinen kuollessaan 19-vuotias nuori nainen, hän kuoli 1872, joka oli tullut Jyväskylän seminaarin opiskellakseen opettajattareksi. Ja hän on saanut myöhemmin kuuluisuutta sen takia, että hän on ensimmäinen suomalainen nainen, joka on julkaissut suomeksi kirjoitettuja runoja. Ja se mikä näissä runoissa on mielenkiintoista, on, että merkittävä osa niistä on ikään kuin hänen ystävättärilleen suunnattuja rakkausrunoja. Ja tässä kirjassa Sateenkaari Suomi, niin mä oon kirjoittanut jutun Iisa Aspin kuoleman jälkeisestä elämästä, mikä tarkoittaa sitä, että mä oon käynyt läpi erilaisten tutkijoiden näkemyksiä siitä, että kuka Iisa Asp oli ja minkälainen hänen suhteensa näihin muihin tyttöihin oli. Se, mikä Helmi Setälän vuonna 1912 julkaistusta elämäkerrasta käy ilmi, on semmoinen hyvin avoin suhtautuminen siihen, että Iisa Asp ihastui näihin tyttöystäviinsä. Ja sitä ehkä vähän ihmetellään, mutta se ei ole mitenkään niin kuin dramaattista. Ja se tulee niin kuin selvästi näkyviin monessa kohtaa, ja sitä ei pyritä peittelemään. Mutta sitten 1930-luvulla, niin kuin 50 vuotta myöhemmin, yli 50 vuotta myöhemmin, tai no, yli 50 vuotta Iisa Aspin kuoleman jälkeen, niin hänestä kirjoitetaan sellaisilla sanoilla, jossa sanotaan, että Iisa Aspissa on Lesbon Sapfoa. Eli tämä Sapfohan oli kreikkalainen runoilija, joka eli naisyhteisöissä ja kirjoitti rakkausrunoja naisille. Ja tätä sapfolaisuutta tai lesbolaisuutta alettiin käyttää sanana silloin, kun puhuttiin naisten välisistä homoseksuaalisista suhteista. Ja nyt 1930 tämä sana oli ikään kuin tuotu julki, ja sen jälkeen kaikkien, jotka sen jälkeen kirjoitti Iisa Aspista, täytyy jollain tavalla ottaa niin kuin kantaa siihen, että oliko Iisa Asp lesbo. Ja mielenkiintoisin ehkä on tämmöinen 1950-luvulla julkaistu elämäkertaromaani Iisa Aspista, jossa rakennetaan tämmöinen hyvin heteronormatiivinen käsitys Iisasta.
Ja mä luen nyt katkelman siitä, miten isä itse kirjoittaa näistä naissuhteistaan. Me olemme molemmat niin merkillisiä, lapsellisia, eksentrisiä ja varsinkin Lydia äärettömän kiihkeä, samoin meidän ystävyytemmekin. Se on sekä koomillinen että traagillinen. Vaikka me pidämme äärettömästi toisistamme, kiistelemme me varsin usein ja näytämme happamilta, jolloin Lydia syyttää minua kylmyydestä ja väittää, että leikittelen hänen tunteillaan, joita mukaan en ymmärrä. Minä, joka olen vuotta vanhempi ja paljon kokeneempi, hymyilen vain hänelle. Mutta samalla ajattelen, ettei Lydia voi koskaan ymmärtää minua. Minä sen sijaan ymmärrän häntä erinomaisesti. Ja sitten 50-luvulla niin nämä naissuhteet ikään kuin katoaa kokonaan näkyvistä, kun Jaakko Terenttilä kirjoittaa siitä, että mitä hän kuvittelee isä Aspin ajattelevan kuolinvuotiaan silloin 19-vuotiaana. Nytkö sen vasta tunnet ja oivallat, runoilija tarneito isä, elämän hapuilija, nytkö sen vasta tiedät, että Joel, ja tämä on hänen opiskelutoverinsa Joel Backman, että Joel on ollut sinun sydänystäväsi kaikki nämä vuodet. Eihän sinulla ole koskaan ollut eikä voi ollakaan ketään toista. Olet kulkenut kauas harhaan. Hyvä, että olet osunut takaisin lähtökohtaasi. Sinun ei olisi pitänyt erehtyä ajamaan takaa etelän houkutuksia ja toisia sydänystäviä. Kun sitten kuitenkin teit, niin et saanut mielellesi rauhaa. Sinun olisi pitänyt elää ja runoilla vain Joelillesi, ainoalle oikealle. Ja tässä yhtäkkiä aletaan niin kuin isalle rakentaa tämmöistä heteroseksuaalista rakkaustarinaa. Ja edelleen vuonna 1979, kun isä Aspista kirjoitetaan, niin todetaan, että no, isällähän oli nyt jotain tämmöisiä ihastuksia tyttöystäviinsä, mutta sehän on tämmöinen ohimenevä vaihe nuoren ihmisen elämässä. Ja vasta aivan 2000-luvulle tullessa niin kirjallisuuden tutkijat on voinut puhua näistä suhteista sillä tavalla, että niitä on nimetty rakkaussuhteiksi ja naisten välisiksi ehkä lesbolaisiksi suhteiksi. Ottaen tietysti huomioon, että sitä käsitettä ei ollut olemassa silloin, kun isä oli elossa. Sen lisäksi, että voidaan tehdä uusia tulkintoja siitä, mitä on aikaisemmin kirjoitettu ja mitä meillä on aikaisemmin ollut lähteenä, niin sateenkaarihistoriaa voidaan myös rakentaa kiinnittämällä huomiota semmoiseen, mikä näyttää jotenkin ei-normien mukaiselta tai ei niihin oman aikansa normeihin sopivalta. Esimerkiksi se, että jotkut ovat naimattomia tai että jotkut on poikatyttöjä tai että jotkut samaa sukupuolta olevat ihmiset asuvat yhdessä. Tai sitten voidaan tutkijana miettiä, että voidaanko me tunnistaa jotain näiden ihmisten elämästä, joka resonoi meissä jollain tavalla ja joka tuntuu meille jotenkin tutulta. Näin tietenkään siis sinänsä ole todisteita mistään. Et jokainen poikatyttö ei ole tuleva transmies ja jokainen naimaton mies ei ole homo ja jokainen naisen kanssa asuva nainen ei ole lesbo. Mutta ne voi olla semmoisia vihjeitä meille siitä, että mitä meidän ehkä kannattaisi katsoa pidemmälle ja mistä me voitaisiin sitten lähteä etsimään jotain sellaista, että no onko täällä jotain lisää. Voitaisiko me ehkä löytää jotain, mikä kertoisi meille enemmän. Ja toki tässä on myös se riski, että me ohitetaan niitä, jotka on esimerkiksi oman aikansa normien mukaisesti mennyt naimisiin eri sukupuolta olevan ihmisen kanssa, vaikka eivät välttämättä olisi halunneet. Ja tämä ei missään tapauksessa sulje pois sitä, että tällaistakin voi, tai muutakin kautta voi löytyä, mutta tämä voi olla yksi sellainen vihje, että jos me tunnistetaan jotain, mikä jotenkin vastaa meidän ajatus siitä, että mikä ei ehkä ollut normien mukaista silloin. Ja tämä Hilda Käkikoski on semmoinen henkilö, johon mä törmäsin ollessani Jyväskylässä käymässä, kävin siellä Divarissa ja löysin tämmöisen teoksen, jonka nimi oli Hilda Käkikoski kirjeittensä ja kirjoitelmiensa valossa. Ja tämän kirjan julkaissut Tilma Hainari sanoi tähän alkuun, että kaikkihan tuntevat Hilda Käkikosken, hänestä ei tarvitse edes kertoa, kuka hän on. Ja mä olin ihan, että hetkinen, että kuka hän on Hilda Käkikoski. Ja sitten kävi ilmi, että hän on ollut naisasianainen, opettaja, myöhemmin kansanedustaja, syntynyt 1864, kuollut 1912.
Ja kun mä lähdin lukemaan tätä teosta, niin mä sivulla 36 huomasin tämmöisen kohdan, missä Hilda kertoo omasta elämästään. Vaimoväen töissä en menestynyt, mutta veljeni seurassa opin jauhattamaan myllyssä ja takomaan isän pajassa. Kun en saanut ruveta sepäksi, enkä oppinut kehräämään, niin alkoi tehdä mieli pois kotoa. Ja Hildahan sitten lähti, hän asui tuolla Laptreskissä, Lapinjärvi sitten Loviisan suunnilla, ja hän lähti sieltä Helsinkiin opiskelemaan. Ja Helsingissä hän tutustui Lyydiaan, ja hän kirjoittaa vuonna 1885 päiväkirjassaan. Paljon olin kesästä uneksinut, oikein haaveksinut, ja haaveksiminen on synti. Olin uneksinut romantillisista hetkistä Karjalan kesäisen luonnonhelmassa, sentimentaalisista kohtauksista Lyydi-ystäväni seurassa ja kaikista semmoisista. Vaan onneksi kyllä ei ne voi toteutua. Elämä on jotain todellista ja eläjien ei sovi viettää aikansa uneksien. Ja hetken päästä hän kuitenkin palaa vielä tähän kalliiseen Lyydi-ystävänsä. Haluaisin juosta hänen luokseen, vaipua hänen syliinsä. Mutta miltä se näyttäisi? Mitä Lyydi siitä pitäisi? Lyydi näyttää niin todelliselta ja vakavalta. Ei hän ole semmoinen kehkeytymätön luonnonlapsi, joka puhuttelisi runottaria ja metsänhaltijoita, niin kuin minä, Hupsu. Ja kun mä luin tästä julkaistusta teoksesta, tämä on julkaistu 1913, kun mä luin nämä pätkät, niin mä olin heti, että hetkinen, tämä resonoi nyt jotenkin sellaisten asioiden kanssa, jotka on mun mielestä todella kiinnostavia. Ja sitten mä sain selville, että Hilda Käkikosken nämä kirjat ja päiväkirjat, joihin tämä teos perustuu, on arkistoitu. Ne löytyy Suomen kirjallisuuden seuran arkistosta. Ja mä pääsin niihin käsiksi ja kirjoitin gradun kömpelöllä pitkällä otsikolla Sukupuoli ja halu Hilda Käkikosken kirjeenvaihdossa ja päiväkirjoissa. Ja niissä Hilda kertoo hyvin avoimesti erilaisista rakkaussuhteista useimpiin naisiin, ja ne on ollut sitten aineistona tässä mun työssä. Otatko sä Riitta tästä? Joo, voin. Eli sitten voidaan myös lähteä etsimään menneisyyden fiktiosta ja menneisyyden kuvitelluista kertomuksista sitä, että miten queer-merkityksiä tai sateenkaarevia merkityksiä on sinne fiktioon kirjoitettu, ja mitä me voitaisiin ehkä niistä päätellä siitä, että mitä kulttuurisesti on ymmärretty. Että vaikka me ei löydettäisikään ketään todellisuudessa elänyttä henkilöä, jolta me löydettäisiin just tuollaisia mahtavia kirjeitä ja päiväkirjoja, joissa me voitaisiin päätellä jotain, niin löydetäänkö me vaikka jotain oman aikansa kaunokirjallisuutta tai uudempana aikana, miksei vaikka elokuvaakin, mutta että kaunokirjallisuutta esimerkiksi, josta me voidaan päätellä jotain siitä, että minkälaisia mahdollisuuksia olla sateenkaareva ihminen silloin on ainakin kuviteltu, ja mistä ne sitten ehkä voisi kertoa siinä oman aikansa yhteiskunnassa. Ja tässä Pia-Liivia Hekanahon, Kati Mustolan, ja nyt mä oon unohtanut Lassila ja Suhosen etunimet, mutta joka tapauksessa hän toimitti tämän teoksen Uusin silmin, Lesbinen katse kulttuuriin. Ja siinä on muutama artikkeli esimerkiksi siitä, että millä tavalla Suomessa julkaistussa kirjallisuudessa on käsitelty näitä lesbisiä teemoja. Ja siinähän kävi muun muassa ilmi se, että aika monet niistä kansainvälisesti kuuluisista lesboromaaneista esimerkiksi, jotka ehkä on käännetty suomeksi, on käännetty sellaisella tavalla, josta on sensuroitu pois näitä lesboteemoja. Ja se sensurointi itsessään on jälleen niin kuin mielenkiintoista, koska se kertoo jotain siitä ajasta ja siitä, että mikä siinä ajassa on ollut mahdollista. Ja Virva Hepolampi on puolestaan kirjoittanut gradunsa siitä, millä tavalla englanninkielisiä teoksia, näitä lesboteemaisia teoksia on käännetty Suomeen. Ja hän kiinnitti huomiota siihen, kuinka
kääntäjät on välillä ollut todella pulassa, kun he ei ole ikään kuin ymmärtänyt sitä lesbokulttuurin kuvausta, mikä niissä kirjoissa on ollut, tai heiltä on puuttunut sanoja ja käsitteitä kääntää sitä suomalaiseen yhteiskuntaan, jossa vastaavaa kulttuurista elämää ei ollut, eikä ainakaan sillä erityisillä käsitteillä nimettynä. Ja ihan myöhempinä aikoina olen esimerkiksi törmännyt tämmöiseen dekkariin, jossa oli tämmöinen hyvin hämmentävä lause. Hän oli hyvin rohkea ja tuli ulos vessasta. Ja mä jäin tuijottamaan sitä lausetta hyvin pitkään, kunnes mä ymmärsin, että kääntäjä oli ilmeisesti törmännyt lauseeseen "He came out of the closet", eikä ollut tiennyt, eikä ymmärtänyt, eikä tuntenut, että se on tämmöinen kertoo niin kuin homon tai lesbon ulostulosta kaapista. Ja sitten, jos nämä olivat tämmöisiä kirjallisia vihjeitä, niin Harri Kalhan teos Sukupuolen sotkijat puolestaan kertoo siitä, että miten kuvia voi niin lähteä lukemaan uudella tavalla ja miten kuvista voi tunnistaa jotain sellaisia sukupuolen tematisoitumisia, jotka ei asetu mitenkään kauhean siististi sellaiselle sellaiseen ajatusmaailmaan, että sukupuolissa olisi vain kaksi ja ne olisivat täsmälleen toisista aina erillään ja jotenkin kirkkaasti erotettavissa, vaan tässä näkyy monenlaista androgyyniä, sukupuolten toisensa liukumista ja muuta. Tähän teemaan liittyen myös kesällä julkaistiin Niin, että näin aikakauslehden numero, jossa on kirjallisuuden tutkija Elsi Hyttisen erinomainen artikkeli Amerikan suomalaisista junapummeista 1910-luvun kirjallisuudessa ja siitä, miten miesten välinen halu on mahdollista tai mihin rajaan saakka se on mahdollista siinä kirjallisuudessa. Ja se on myös hyvä esimerkki siitä, että usein nämä saattaa löytyä jostain semmoiset, mikä on vähän marginaalista tai outoa omana aikana. Että tuossakin tapauksessa ei se Suomessa julkaistu kirjallisuus, vaan Amerikan suomalainen kirjallisuus on se, mistä nämä junapummikuvaukset löytyi tai nämä Harri Kalhan tutkimat kuvat, jotka on oman aikanaan kiertäneitä postikortteja ja tavallaan jotain semmoista, ei mitään korkeaa taidetta, vaan sellaista hyvin arkipäiväistä ja vähän ehkä semmoista, missä hassuttelu on mahdollista eri tavalla. Ja vielä viimeisenä kohtana siitä, että miten sateenkaarihistoria voidaan rakentaa, niin meillä on ehdotuksena, että voidaan tutkia sellaisia paikkoja ja tiloja ja yhteisöjä, jotka saattaa olla sateenkaarihistoriallisesti kiinnostavia. Eli millaiset paikat menneisyydessä olisi voinut tarjota suojaa ja mahdollisuuksia seksuaalisuuden ja sukupuolen normeja kolistelevalle elämälle. Näitä voi olla esimerkiksi erilaiset yhden sukupuolen yhteisöt, niin kuin vaikka armeija, vankila, opettajaseminaarit. Sellaiset paikat, joissa on tavallista, että naiset on keskenään ja miehet on keskenään, eikä siihen tarvitse kiinnittää sen enempää huomiota. Tai sitten sellaiset paikat, joissa saa olla luvan kanssa joku toinen, eikä siinäkään ole mitään outoa, että saa esittää jotain muuta. Ja tämmöistenkään yhteisöjen tutkimuksessa ne sateenkaarevat esimerkit ei välttämättä löydy lähteistä suoraan, vaan voi tarvita lukea vähän rivien välistä ja etsiä sitä, mistä ei suoraan puhuttu, tai siitä, mistä on nimenomaan vaiettu, ja katsoa, että näkyykö sitten vaikenemisesta jotain jälkiä. Mutta joskus ne saattaa olla kyllä myös ihan suoraan kerrottuna, koska ne on voinut olla yhteisöjä, joissa sateenkaarevuudesta on voinut puhua eri tavalla kuin muualla yhteiskunnassa. Mä nostan, törmäsin jossain kirjaston poistohyllyssä tämmöiseen kirjaan, jonka on toimittanut Ritva Heikkilä, jonka nimi on Bravo, teatterikaskuja ja tarinoita. Ja lueskelin sitä sille ihan vaan niin kuin sieltä täältä ja mitenkään erityisesti kvieriä odottaen, mutta sitten sivulta 65 löytyi tämmöinen otsikko kuin Hurmaavat humoristit. Ja siellä alettiin kertoa kaskuja ja muistoja Axel Ahlbergistä. Axel Ahlberg oli 1855 Turussa syntynyt näyttelijä, joka muutti Helsinkiin, oli Helsingin kansallisteatterissa töissä ja asui sitten elämänsä loppuvuodet Hangossa, jossa hän kuoli vuonna 1927. Ja mä luen teille nyt muutamia katkelmia siitä, kuinka Axel Ahlbergin tunteneet ihmiset kuvailevat näitä häneen liittyviä anekdootteja.
Sankarien ja kuninkaiden näyttelijä Axel Ahlberg oli kuuluisa purevista sanoistaan. Eräs iäkäs naisjäsen erosi oopperan johtokunnasta. Ahlberg kysäisi, eikö oopperassa tarvita enää harppuja? Axel Ahlberg meni kieltolain aikana parin toverinsa kanssa ravintolaan, jossa oli käynnissä poliisiratsia. Ahlberg, joka oli heti tilanteen tasalla, asteli lähimmän poliisin eteen. Herra konstaapeli, suojelkaa minun henkeäni. Ja sitten viimeinen muisto. Axel Ahlberg joutui kerran vetoamaan naisvihaansa oikeuden edessä. Missä hän lienee tavannut kauppamatkustajan, jonka kanssa istuttiin iltaa ja lopuksi kohteliaina miehinä vaihdettiin nimikortit. Ahlberg unohti tapauksen, mutta muutaman kuukauden kuluttua hän sai kutsun Kuopion takamaille käräjille vastaamaan elatuskanteesta. Kaupparatsu oli näet niillä main liikkuessaan antanut narraamalleen tyttöparalle Akselin nimikortin. Axel ei välittänyt puolustusasianajasta, vaan saapui itse oikeuteen. Herra tuomari, kuinka voidaan tällaisissa asioissa syyttää minua, joka en ole koskaan sietänyt naista missään muodossa? Ja sitten hän esitti voimallisesti niin painavia todisteita, että kanne kumottiin. Ja mehän ei siis todellakaan tiedetä Akselin seksuaalisista suuntautumisista, mutta ainakin tämän perusteella niin hän ei juurikaan naissukupuolta arvostanut millään muotoa ja kiinnostavasti pystyi ikään kuin lähestulkoon itsensä homoksi todistamalla välttymään elatuskanteelta, joka on mun mielestä kanssa aika mielenkiintoinen koukero. Tämä toinen henkilö, johon mä haluan kiinnittää teidän huomiota, on oopperalaulaja Abraham Ojanperä. Ja hän oli syntynyt 1856, kuollut 1916. Hän oli syntynyt ja kuollut Limingassa, mutta hän siinä välissä oli sitten, asui pitkään Helsingissä, opetti laulua siellä ja esiintyi sitten itse myös oopperassa. Ja mä luen teille katkelman semmoisesta kirjeestä, jonka on kirjoittanut Niilo Sala, joka on ollut Abraham Ojanperän opiskelukaveri. Ja tämä kirja on kirjoitettu vuonna 1880 jotain. Ja Niilo Sala kirjoittaa vastaan ikään kuin Abrahamilta saamaansa kirjeeseen näin. Tiedätkös, sinun viimeinen kirjeesi saattoi minut kokonaan mustasukkaisuuden raivoon. Vai niin? Sinä et siis muuta teekään kuin suutelet ja syleilet ystävääsi taikka päinvastoin, se ei muuta asiaa. Voihan jo vähemmästäkin julmistua, kun on niin suuri taipumus mustasukkaisuuteen, niin kuin esimerkiksi minulla. Tuosta puuskahduksesta olen jo niin paljon toitunut, että kykenen sinulle kirjoittamaan, ehkä vieläkin käteni vapisevat, niin kuin hyvin kyllä voit nähdä. Mutta ennen kuin voin sappeni kokonaan sulattaa, täytyy, huomaatko sinun oikein tarkoin selittää, kuka tuo tuhat ihanaisesi on. Sillä ovat kaikki ne ominaisuudet, joita tarvitaan sinua miellyttääksesi. Sen huomaan. Hän on jalo, etevä, oppinut, kokenut, musikaalinen herra ja kaiken tämän ylenpalttisuuden lisäksi. Tuulinen rakastaja. Eikö niin? Yöt päivät olen tuota tähteä tähystellyt, vaan en keksinyt. Olen kuitenkin tullut siihen vakuutukseen, että hänet on synnyttänyt etelän taivas, sillä Pohjolan puhuri ei noin ylellisesti lahjojaan tuhlaa. Niin, ihastele sinä vain ystävääsi. Uskollinen ystävä on kallis Jumalan lahja, sitä kalliimpi kuin oikeat ystävät tähän aikaan käyvät aina harvinaisemmiksi. Vietä monta onnellista hetkeä ystäväsi seurassa. Ja se, että niin kuin tässä syleillään ja suudellaan tätä tuhat ihanaista setä ystävää ja vietetään hänen kanssaan joulunpyhät ja uuden vuoden ajat, niin on myös semmoinen pilkistyskulma niin kuin semmoiseen helsinkiläiseen nuoren opiskelijamiehen tai oopperassa toimivan kulttuurihenkilön elämään, joka antaa aihetta etsiä lisää aineistoa näistä henkilöistä ja heidän elämästä.
Myös tältä näyttää nyt se, että mitä pystytään sanomaan suomalaisen sateenkaarihistoriasta sen tutkimuksen tilasta nytten, niin sitten me halutaan lopuksi vielä vähän puhua siitä, että miten me varmistetaan, että sateenkaarihistorialla on valoisampi tulevaisuus. Ja jotta tämä olisi mahdollista, niin olisi tärkeää, että me jätämme nykyisestä elämästämme sellaisia jälkiä, että ei tarvitse arvailla eikä tarvitse tulkita rivien välistä, vaan voidaan oikeasti tietää, että miten moninaista ihmisten elämä on ollut. Nykyisin me kirjoitetaan ehkä enemmän kuin koskaan aikaisemmin kaiken näköisiin verkkopalveluihin ja muihin systeemeihin, mutta miten me varmistetaan, ettei se kirjoitus ja kaikki tieto häviä johonkin bittiavaruuteen tai jää jonkun ylikansallisen yhtiön armoille ja sitten riskeerataan taas sateenkaarihistorian tulevaisuus sitä kautta, että meillä ei olekaan yllättäen niitä lähteitä käytettävissä. Ja se tarkoittaa sitä, että jos kun te kirjoitatte, niin tehkää aina välillä sitä, että talletatte niitä kirjoituksianne johonkin muistitikulle ja tai printtaatte niitä ja teette sitten lahjoituksen näistä teidän omista teksteistänne johonkin sellaiseen muistiorganisaatioon, joka osaa pitää niistä huolta. Ja Suomessahan on sellainen tilanne, että meillä on Tampereella Työväenmuseo Verstas ja Helsingissä Työväenarkisto. Ja ne on sellaisia paikkoja, joilla on valtakunnallinen velvoite tallentaa lesbojen, homojen, bi- ja transihmisten ja muuta sateenkaarikirjoon kuuluvien ihmisten historiaa. Ja se, että näissä molemmissa instituutioissa on edessä tämä työväen nimi, niin ei tarkoita sitä, että täytyy kuulua työväkeen voidakseen tehdä näitä lahjoituksia, vaan se kertoo näiden organisaatioiden syntyhistoriasta. Mutta ne molemmat on tällä hetkellä sellaisia tahoja, jotka laajasti tallentaa sosiaalihistoriaa ja erityisesti sellaista sosiaalihistoriaa, johon liittyy jonkinlainen aktivismi ja liikehdintä. Ja useinhan niin kuin lesbojen ja homojen elämään se tavalla tai toisella liittyy. Mutta teidän ei myöskään tarvitse olla mitenkään niin kuin barrikaadeilla toimiva aktivisti, vaan pelkästään tämmöinen niin kuin henkilökohtainen oma elämä ja sen tallentaminen niin kuin riittää oikein hyvin siihen, että voi lahjoittaa näitä omia esineitään, asiakirjojaan tai muistitietojaan, valokuviaan näille tahoille. Ja jos teillä taas on jotain tämmöisiä kirjoja, joita mäkin tässä nyt olen niin kuin lehteilyyn lukenut ja teille näyttänyt, joissa kerrotaan jonkinlaista sateenkaarihistoriaa, niin näitä kirjoja voi myös lahjoittaa Työväenliikkeen kirjastoon Helsinkiin, ja he pyrkii keräämään itselleen semmoisen mahdollisimman hyvän kokoelman semmoisia teoksia, joita sitten voidaan käyttää tutkimuksen lähdeaineistona. Ja nämä on myös hyviä paikkoja tietää sillä kannalta, että jos itse kiinnostutte tekemään sateenkaarihistoriallista tutkimusta, niin nämä on niitä instituutioita, jotka palvelee myös teitä niin kuin harrastaja- tai ammattitutkijoina tai esimerkiksi opiskelijoina. Ja vielä, jos olette kiinnostuneet sateenkaarihistoriasta, niin haluamme mainostaa vasta perustettua yhdistystä Sateenkaarihistorian ystävät, Queer Historians Venner, joka on aloittanut toimintansa ja jolla on ihan kohta olemassa myös verkkosivut ja jonka tehtävänä on edistää sateenkaarihistoriaa koskevaa tutkimusta ja siitä käytävää julkista keskustelua ja sen näkyvyyttä Suomessa. Ja tämän yhdistyksen yksi tehtävä tulee olemaan myös sateenkaarihistoria kuukauden koordinointi. Eli meillähän on jo vuodesta 2018 vietetty marraskuussa sateenkaarihistoria kuukautta, jolloin erilaiset instituutiot järjestää tilaisuuksia ja tuo esimerkiksi verkossa näkyviin omia aineistojaan, jotka on sateenkaarihistoriallisesti kiinnostavia. Ja se löytyy jo nyt Facebookista ja sitä sateenkaarihistoria kuukausisivua voi seurata ja sitä kautta saa tietoa sateenkaarihistoria aiheisista tapahtumista. Onko sulla Tuula vielä loppusanoja vai avataanko keskustelu? Ei muuta kuin, että kellohan on 14.04, että se siitä kolmesta vartista, mutta se on nyt, kun päästään kaksi tutkijaa puhumaan lempiaiheista, niin näinhän sen äkkiä käy. Mutta meillä on kuitenkin nyt vielä aikaa kommenteille, kysymyksille ja muille tämmöisille. Olkaa hyvä. Näin juuri. Nyt saa mielellään kysyä. Eli täällä voi kysyä salissa näistä mikrofoneista jommasta kummasta, ja sitten jos on tullut sinne striimiin kysymyksiä, niin Tiitus esittää niitä sitten. Löytyykö heti kysymyksiä tai kommentteja?
mä voisin tähän kohtaan ehkä sanoa, että mua itseäni aivan tolkuttomasti kiinnostaa tämmöiset niin kuin pienet vihjeet ja vinkit ja häivähdykset. Ja mä niin kuin mielellään vastaanotan kaikkia tämmöisiä niin kuin viestejä siitä, että jos te olette joskus törmänneet lukiessanne tai jotain historiaa tutkiessanne tai omaa sukuanne pohtiessanne tai jotenkin sellaiseen vaikka jonkun isosedän päiväkirjoihin tai isotädin valokuva-albumiin tai johonkin muistelmateokseen, mistä teillä alkaa niin kuin jotenkin homotutka huutamaan, niin mä olisin tosi viehättynyt siitä, että jos mä saisin tietoa näiden olemassaolosta. Näin just, koska tämmöisten pienten vinkkien kautta tämä sateenkaarihistoria vähitellen rakentuu yhä moninaisemmaksi ja mielenkiintoisemmaksi. Onko Tiitus siellä striimissä tullut kysymyksiä tai kommentteja? Ei, nyt ei vielä ole. Se voi johtua myös siitä, että tämä tulee noin 20 sekuntia viiveellä tänne striimiin, mutta täällä on aikaisemmin tuli jatkoa niille henkilöille, mitä ihmisille tuli mieleen, kun kysyitte. Ja sitten täällä kehuttiin sitä, että kuinka ihailtavan sujuvasti toimii vuoronvaihto teidän luennointien välillä, joten niin kuin positiivinen palaute tähän väliin. Mutta kysymyksiä. Anteeksi, nyt kuule juuri. Yes. Nyt voin kertoa. Kaksi kysymystä. Olisiko teidän mielestä tärkeää kirjoittaa suomalainen lesbohistorian yleisesitys ja mitä se edellyttäisi? Ja sitten toinen kysymys, onko transsukupuolisten historiaa tutkittu Suomessa? Ja sitten mä voin kertoa vielä yhden kommentin ennen kuin vastaatte tähän, jos sopii. Joku kommentoi, että äitini täti oli ilmeisesti lesbo ja hänen ympärillään yhteisöä. Hänellä oli hieno valokuva-albumi, jonka piti tulla äidin kuolinpesästä minulle, mutta katosi mystisesti ennen kuin ennätin paikalle. No ei ole niin surullisia tarinoita, eikä kovin tavattomia. Voi että, haluatko Tuula vastata lesbohistorian yleisesityksestä tai transhistoriasta? Mä ehkä sanon tuohon albumi-asiaan vielä sen, että nyt tällä kirjoittajalla on kuitenkin tiedossa, että kuka tämä sukulaishenkilö oli, hänen nimensä mahdollisesti, että missä hän on syntynyt, missä hän on kuollut, missä hän on vaikuttanut. Ja tämä tieto itsessäänkin voi olla niin kuin tärkeä, koska hyvässä lykyssä jostain löytyy lisätietoja tästä ihmisestä ja ehkä sitten jostain muualle arkistoidusta kirjeenvaihdosta tai jos johonkin muualle tallennetuista valokuvista saattaa löytyä ikään kuin murusia, jotka sitten auttaa taas rakentamaan jonkinlaisia tämmöisiä ehkä käsityksiä näistä verkostoista. Mutta sitten mitä kysymykseen siitä, että pitäisikö Suomessa kirjoittaa tämmöinen lesbohistorian yleisesitys, niin totta kai mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että kyllä pitäisi. Ja että mitä se edellyttäisi, niin se edellyttäisi rahoitusta, jotta tutkija voisi niin kuin keskittyä sen tekemiseen, eikä tarvitsisi tehdä muita asioita siinä rinnalla. Ja sitten sitä edellyttää sitä, että meillä olisi tutkija, joka on perehtynyt ja paneutunut näihin asioihin, mikä tarkoittaa sitä, että me tarvittaisiin paljon enemmän ihmisiä, jotka lähtee opiskelemaan historiaa ja haluaa kirjoittaa kanditöitään ja gradujaan ja myöhemmin väitöskirjoja näistä teemoista, ja jotka sinnikkäästi jaksaa ja niin kuin paneutua näihin asioihin. Ja mä uskon, että sellaista kyllä niin kuin löytyy, mutta se ei ole mitään sellaista, mikä tapahtuu aivan kädenkään. Joo, samaa mieltä tuosta, että olisi hienoa. Ja transhistoriasta mä voisin sanoa, mä laitan slideja takaisinpäin, niin mä löydän oikean kirjan tässä. Tässä Sateenkaari Suomi-kirjassa on edelleen käsittääkseni ainoa suomalainen varsinaisesti transhistoriaa käsittelevä historia-artikkeli, eli Sami Suhosen artikkeli transsukupuolisuuden historiasta Suomessa ja sukupuolen moninaisuuden historiasta Suomessa. Sen lisäksi Julian Honkasalo Helsingin yliopistossa tutkijatohtori sukupuolen tutkimuksen tieteenalalla tekee tällä hetkellä transhistoriallista tutkimusta, mutta nämä on nyt ne, mitkä pystyy suoraan vinkkaamaan, mutta tämä on myös semmoinen, mikä selvästi niin kuin etenee koko ajan, että nyt on tekeillä useampia niin kuin transtutkimuksen väitöskirjoja, joissa vaikka ne ei olisi suoraan historian tutkimusta, niin niistä tietenkin tulee myös sitä suomalaista transhistoriaa vähän ainakin näkyviin, niin sitä on kyllä tulossa.
tarkoittaa, tarkoita, että se olisi kaikki tutkittu, vaan siellä on ihan hirveästi semmoista, mikä olisi mielenkiintoista. Ja sitten siinä on myös semmoista, missä joskus joudutaan haastamaan näitä aikaisempia, esimerkiksi lesbo- ja homohistorian tulkintoja, mikä voi olla myös tutkimuksessa tosi mielenkiintoista keskustelua siitä, että ollaanko me esimerkiksi joskus liian helposti tulkittu, että jos joku historiasta löytyy joku naismainen mies, niin aha, se on varmaan sitten homoseksuaalisuuden historiaan kuuluvaa, vaan pitäisikö sitä miettiä myös niin kuin sukupuolen moninaisuuden ja transhistorian kannalta. Tämä on tosi mielenkiintoinen ja myöskin tosi hankala kysymys. Sitten mä haluaisin tähän vielä nostaa sen, että viimeksi kun mä juttelin Turun yliopistossa työskentelevän tutkijan Heidi Kurvisen kanssa, niin hän suunnitteli nyt loppusyksystä kakkosperiodille kurssia transhistoriasta. Eli jos te olette kytköksissä Turun yliopistoon, niin kannattaa tsekata, että onko siellä mahdollisuus opiskella näitä, ja jos teitä muuten kiinnostaa aihepiirit ja tai teillä olisi jotain kerrottavaa niistä, niin Heidi Kurvinen varmaan mielellään ottaa vastaan niin kuin vihjeitä ja tietoja näistä aihepiireistä. Joo, Tiituksella on lisää kysymyksiä. Yes. Kaksi eri aihealuetta. Ensimmäinen kysymys on, onko suomalaisen aseksuaalisuuden historiaa tutkittu paljon ja kuinka aihepiiriä kannattaisi teistä lähteä tutkimaan? Ja tuleeko asia tarpeeseen? Ja sitten toinen kysymys, onko teillä tietoa esikristillisen suomalaisuudesta? Mä voin esikristillisesti sanoa, että mä oon kyllä itse just niin uuden ajan historian tutkija, että menee aivan yli minun osaamisalueeni. En ole tietoinen ainakaan, että olisi tutkimusta, mutta siinäpä sitten seuraavaa tutkimuskohdetta. Tätähän on siis arkeologisessa tutkimuksessa kyllä kansainvälisesti olemassa, että missä esimerkiksi hautolöytöjä aletaan tulkita uudestaan ja miettiä, että onko ne meidän aikaisemmat tulkinnat siitä, että kuka nyt on nainen ja kuka nyt on mies ja mikä on niiden ihmisten välinen suhde, jotka on vaikka samaan hautaan haudattu, niin onko ne aina olleet välttämättä oikeita. Mutta osaatko Tuula sanoa esikristillisestä tutkimuksesta? Mä en osaa esikristillisestä tutkimuksesta sanoa, ja mun vastaus on tosi semmoinen niin kuin kökkö. Mutta me aikaisemmin puhuttiin siitä, että miten fiktion kautta voidaan kuvitella sellaisia asioita, jotka on ikään kuin toiseksi vielä tutkimuksen ottamattomissa. Ja mä tässä tänä kesänä satuin lukemaan sellaisen suomenkielisen lyhyen romaanin, joka käsitteli suomenkielistä, ei suomenkielistä, vaan siis suomalaista esihistoriaa. Ja siellä niin kuin näkyvää tämmöistä niin kuin homoseksuaalisuuden mahdollisuutta. Mutta koska mä muistan sen kirjan enkä kirjoittajan nimeä, niin tämä nyt on vähän silleen, että voi voi. Mutta jos mä saan sen jotenkin selville vielä, niin mä voin sitten yrittää niin kuin viestittää tätä esimerkiksi sateenkaarihistorian ystävien verkkosivujen välityksellä tai jotenkin näin. Ja mitä taas tulee aseksuaalisuuden historiaan, niin tässä näkyy just se, että kun mä aikaisemmin puhuin siitä, että miten tämmöinen sana kuin homoseksuaalisuus piti keksimällä keksiä 1860-luvulla, ennen kuin sitä pystyi alkamaan niin kuin puhumaan tämmöisenä erityisenä ja huomioitavana ilmiönä, niin aseksuaalisuus on semmoinen sana, joka on mahdollisesti ollut olemassa jo pidempään, mutta silleen ikään kuin tutkimuskeskusteluihin se on rynnistänyt vahvemmin vasta ehkä noin 10 vuotta sitten. Ja se tarkoittaa sitä, että samaan tapaan kuin kaikki se tutkimus, mitä lesbohistoriasta on tähän päivään tehty, niin pitää transtutkimuksen näkökulmasta tulkita nyt uudestaan. Ja ehkä samalla tavalla kaikki se tutkimus, mitä on tehty lesbo- ja homotutkimuksesta aikaisemmin, niin pitää myös tulkita ehkä nyt aseksuaalisuustutkimuksen kannalta uudestaan. Jos ajatellaan niin kuin aiempaa lesbohistoriallista tutkimusta esimerkiksi ulkomailla tehtynä, niin siellähän on tämmöinen käsite kuin Boston Marriages. Ja siihen liittyy niin kuin keskustelua siitä, että ne naispariskunnat, joita lesbohistoriallista tutkinut, niin olivatko he lesboja siinä mielessä, että heillä olisi ollut tätä genitaaliseksuaalisuutta, ja jälleen kysymys, mistä ihmeestä me voimme tietää ja miten se voisi todistaa. Mutta sitten on käyty myös keskustelua siitä, että ehkä nämä naiset oli todella vaan niin kuin sydänystäviä ja
toisilleen ja elivät ikään kuin ilman seksiä olevissa suhteissa. Ja jos on kyse siitä, että heillä ei ollut seksisuhteita, niin johtuiko se vaan siitä, että siihen aikaan he olivat sisäistäneet ajatuksen siitä, että siveellisen Jumalaa pelkäävän naisen ei tule harrastaa seksiä, ja seksi on ylipäänsä jotain sellaista, mitä voi harrastaa vain silloin, jos siinä on niin kuin penis-vagina-kombinaatio mukana, vai oliko kyse siitä, että nämä naiset olisivat voineet harrastaa seksiä, mutta he tietoisesti eivät halunneet harrastaa sitä sen takia, koska seksi ei ole tärkeää ja he eivät pitäneet sitä niin kuin oleellisena osana heidän keskinäistä suhdettaan. Eli me emme voi tietää, se on edelleen sellainen täysin kartoittamaton kenttä, joka vaatii sen henkilön, joka haluaa sen paneutua. Tuosta tulee myös tosi kiinnostavia semmoisia kysymyksiä, että miten nämä historiat risteää keskenään, että koska sittenhän eihän lesbouden tai homouden historia pelkisty siihen, että onko jotkut ihmiset harrastaneet seksiä keskenään, samoin kuin ei me koskaan ajatella, että heteroseksuaalisuus on vain sitä, että ne ihmiset harrastaa seksiä keskenään, vaan siihen liittyy kaikki parisuhteet ja instituutiot ja perheet ja rakkaudet ja halut ja vaikka miten monimutkaiset kuvat. Niin, mutta samalla pitää muistaa just se mahdollisuus, että aseksuaalisuudellakin on historia ja miten me sitten pystytään näkemään se. Kansainvälisesti minulle tulee mieleen semmoinen yksi artikkeli, jonka kirjoittajaa en muista, mutta se käsittelee J. Edgar Hooverin, eli tämän Yhdysvaltojen FBIn legendaarisen johtajan ympärille kehittynyttä seksuaalisuutta käsittelevien huhujen verkkoa, jossa tämä kirjoittaja nimenomaan tulkitsee sitä, että löytyykö sieltä alta itse asiassa aseksuaalinen elämä, ja onko se niin kuin tavallaan myös yksi semmoinen vaihtoehto. Ja tämä on minusta semmoinen myös kiinnostava kysymys sillä tavalla, että kun on toisia seksuaalisuuden muotoja, heteroseksuaalisuus, jonka merkkejä historiallisesti ei ole piiloteltu, vaan niitä on pikemminkin juhlittu ja kirjattu ylös ja pidetty erilaisia häitä ja vastaavia tilaisuuksia, ja ne on matrikkeleissa näkyvissä ja näin edelleen, niin silloin voi kysyä aina, että mitä jää niiden taakse piiloon, että jääkö sinne piiloon esimerkiksi samoja ihmisten suhteita, tai sitten tosiaan se mahdollisuus, että ihmisillä ei ollut seksisuhteita lainkaan, mutta he ovat vaan tavallaan menneet sen oman aikansa normien mukaisesti esimerkiksi naimisiin varsinaisesti haluamatta sitä ja ehkä edes ajattelematta, että sitä tarvitsisi haluta, mikä on sitten myös semmoinen heteroseksuaalisuuden historian kiinnostava kysymys, että miten me voidaan tulkita, että jotkut ihmiset ovat oikeasti olleet heteroseksuaalisia ja halunneet olla niissä suhteissa, missä he ovat olleet. Vielä löytyy kysymyksiä. Mahtavaa. Joo. Ensin kiitos teille. Luen sen tässä välissä, että kiitos kiinnostavasta asiantuntevasta esityksestä. Hienoa, että sitä voi seurata etänä. Tässä tapauksessa Kotkasta. Eli lämpimät terveiset Kotkaan. Sitten niiden kysymysten pariin taas kaksi kerralla. Ensimmäinen kysymys. Miten esimerkiksi suomalaisen muotoilun sateenkaarihistoriaa kannattaisi lähteä tutkimaan? Ja toinen kysymys kautta kommentti. Lesbisen historian tutkimuksesta. Olen pessimisti rahoituksen saamiselle tutkimukselle ennen kuin tietoa häviää. Olisiko mahdollista polkaista pystyyn jokin yhteisöllinen alusta tietojen keruulle, vaikkakin akateemisuudesta tinkiä näin ihan ensi hätään? Jos mä taas aloitan. Terveisiä Kotkaan. Oli hauska, että se nousi esiin. Ihan silleen vähän ennakkotietona, että mä oon pistämässä käyntiin semmoista hanketta yhdessä Merimuseon kanssa, joka on siis tämä Merikeskus Vellamossa, jossa tarkoituksena olisi käydä läpi sitä kokoelmanäyttelyä ja tehdä sinne tämmöinen queer-polku, jossa niinku tulkitaan eri tavoin sitä, että mitä kaikkea sieltä löytyy. Et tällä hetkellähän kokoelmissa on esimerkiksi Tuve Jansson ja Tuulikki Pietilän vene, jolla he matkustivat Helsingistä Klovharuun. Mutta siellä löytyy paljon myös muuta semmoista aineistoa, jota voisi tulkita ehkä myös toisin. Eli sitten kun tästä on enemmän olemassa niin kuin mustaa valkoisella ja toteutusta, niin infotaan sitten paremmin, mutta se hanke on käynnissä. Ja jos on kiinnostunut tutkimaan suomalaisen muotoilun queer-historiaa, niin mun ensimmäinen välitön reaktioni on, käy olemassa yhteydessä Harri Kalhaan, joka on tutkinut suomalaisen
muotoilua, ja hän on varmasti törmännyt monenlaiseen sellaiseen niin kuin seikkaan, joka ansaitsisi tulla tutkituksi tarkemmin. Ja vaikka hän on, Kalha on itse uskomattoman tuottelias ja silleen aikaansaapa tutkija, niin tuskin hänkään ihan kaikkea repeää ja ehtii, niin hänen voisi olla antaa sellaisia hyviä vinkkejä asioista, joihin kannattaa ehkä paneutua. Ja Guy Frank esimerkiksi on yksi tämmöinen henkilö, joka ilman muuta tulee niin kuin mieleen, jos niin kuin henkilöitä ajatellaan. Ja sitten mitä tähän yhteisölliseen alustaan, johon voisi antaa näitä vinkkejä, niin se on semmoinen ajatus, mikä on jo pyörähtänyt sateenkaarihistorian ystävien hallituksen kokouksissa ja meidän keskusteluissa. Ja me pohditaan tällä hetkellä sitä, että mikä olisi se toteutuksen tapa, millä sen voisi ja miten se kannattaisi tehdä sen verkkosivuille. Mutta voisi sanoa, että niin kauan kun meillä ei ole yhtään mitään muuta, niin sähköpostin lähettäminen semmoiseen osoitteeseen kuin info@sateenkaarihistoria.fi voisi olla semmoinen ensiapu, eli että sinne voisi lähettää näitä viestejä. Ja jos esimerkiksi Tiitus pystyy kirjoittamaan sen sinne chattiin tiedoksi, ja mä en tiedä, me ei nyt varmaan pystytä sitä kirjoittamaan tähän mihinkään näytölle, mutta info@sateenkaarihistoria.fi voisi toimia tämmöisenä ensiapuna. Joo, ja mä kyllä jaan tämän huolen siitä, että paljon semmoista tietoa esimerkiksi vaikka suomalaisen sateenkaarijärjestäytymisen alkuvaiheista 60-luvun lopulla ja 70-luvun alussa saati sitä edeltävästä historiasta niin kuin katoaa jatkuvasti sen takia, että ne ihmiset kerta kaikkiaan poistuu meidän keskuudesta, jotka oli silloin mukana ja jotka vois kertoa siitä lisää. Mutta onneksi se, mikä auttaa tässä asiassa edes vähän, siinä kun me sitä tutkimusta ja sen rahoitusta odotellaan, niin on nämä muistiorganisaatiot, jotka ottaa vastaan sateenkaarevaa historiaa koskevia lahjoituksia. Ja esimerkiksi yksi tapa, millä sitä sateenkaarevaa menneisyyttä voi tallentaa, on kirjoittaa itse omasta elämästään, haastatella toisia, tehdä semmoisia pieniä yhteisöllisiä haastatteluhankkeita ja sitten lahjoittaa niitä työväenarkistoon. Eli työväenarkisto tosiaan kerää paitsi asiakirjoja, jotka voi olla esimerkiksi järjestöjen, mutta myös yksittäisten ihmisten, mutta myös muistitietoa, joka voi olla sitten muodoltaan kirjallista tai suullista muistelua. Tästä kannattaa olla sinne yhteydessä, että minkälaisessa muodossa he mieluiten sen vastaanottaa, mutta he ottaa kyllä monia muotoja. Sulla oli kysymys ilmeisesti edessä. Kommentti. Joo, kyllä hyvä kommentti siis Merimuseoon liittyen, että oli kysytty 70-luvulla, kun homoseksuaalisuus oli poistettu rikoslaista, niin Merimiesunionin kantaa tähän asiaan. He olivat kielikeskellä suurella kierrelleet, että miten he eivät aikaisemminkaan ketään ole polttaneet. Että, tämä merimiesasia on kyllä tosi hyvä huomio myös siis sen takia, että näistä on monista maista semmoista tutkimusta, jossa näkyy se merimiesten merkitys paikalliselle homohistorialle, että esimerkiksi se, että San Francisco on tämmöinen keskeinen nimenomaan homomiesten historiallinen kaupunki, niin yksi syy on se, että siellä on ollut isot merivoimat. Samoin Ruotsissa Göteborgin historia tämmöisenä Amerikan laivojen lähtöpisteenä ja ne Amerikan laivat semmoisena homomiesten työpaikkana, niin on myös sellainen historiallinen kiinnostava kohta. Että siinä mielessä tämä merimuseo menee kyllä todella keskeiseen kohtaan myöskin sateenkaarihistoriallisesti ja ehkä vielä ennen kaikkea niin kuin miesten homoseksuaalisuuden historian kannalta. Ja nyt kun Göteborg tuli mainittua, niin se mikä on edelleen todella iso puutos suomalaisessa lesbo- ja homohistorian tutkimuksessa on se, että me ei tiedetä käytännössä katsoa yhtään mitään siitä, miten suomalaiset lähti pois Suomesta silloin 60- ja 70- ja vielä 80-luvullakin Ruotsiin sen takia, että he katsoivat, että no, homoseksuaaliset teot olivat Suomessa vielä rikollisia, toisin kuin Ruotsissa niin kuin 71 vuotta.
Ja sitten vielä 80-luvullakin se asenneilmapiiri oli jotenkin niin hankala, että monet katsoivat, että Ruotsissa saattaa päästä helpommalla. Ja erityisesti jos teillä olisi jotain tämmöisiä vanhempia sukulaisia, jotka olisi lähtenyt Ruotsiin, tai teillä on muuta tietoa siitä, että millä tavalla se lesbojen ja suomalaisten lesbojen ja homojen elämä siellä Ruotsissa niin kuin lähti sujumaan, niin sellaiset tiedot olisi niin kuin todella tärkeitä ja tervetulleita myös osaksi suomalaista homohistoriaa ja sen tutkimusta. Joo, Tiituksella on vielä tullut kysymyksiä. Toinen on vähän tämmöinen kommentti, johon sisältyy kysymys. Aloitan siitä. Kohtasin 1980-90-luvulla joitakin kertoja tunnetussa kohtauspaikassa yöllä erään aikanaan tunnetun kulttuurihenkilön, jonka homoseksuaalisuudesta ei ole missään ollut mainintaa. Onko tämänkaltainen tieto tutkijalle kiinnostavaa? Ja sitten toinen kysymys. Milloin ensimmäistä kertaa ihmiset alkoivat viitata itseensä homona, lesbona tai biinä esimerkiksi näillä termeillä? Mitä sä sanot, Tuula? Onko kiinnostavaa tämmöinen? No, mä sanoisin, että aina on kiinnostavaa. Että niin kuin, yksittäisten ihmisten nimet niin yksittäisinä ihmisinä, niin nehän ei nyt sinänsä välttämättä niin kuin heilauta ketään yhtään mihinkään. Mutta sitten kun nämä ihmiset ikään kuin asettuu johonkin tiettyyn kontekstiin ja heidän ympärilleen alkaa kerääntyä jotain yhteisöjä, jotain niin kuin linkkejä, niin se alkaa niin kuin tehdä siitä yksittäisenkin ihmisen kohtalosta ja elämästä niin kuin todella mielenkiintoista. Ja sitten se, että koska ihmiset on ensimmäistä kertaa käyttänyt itsestään näitä nimiä, niin mä luulen, että ne, silloin kun se homoseksuaalisuus-termi kehitettiin, niin nehän oli tavallaan tämmöisiä lesbo- ja homoaktivisteja. Ja se tuli niin kuin aktivistikentältä tämä sana, niin voi ajatella, että heti kun se sana keksittiin, niin heti ihmiset alkoi niin kuin käyttää sitä itsestään. Mutta tämä tapahtui Saksassa. Ja ennen kuin ne sanat ikään kuin tuli Suomeen ja niitä alettiin käyttää niin kuin laajemmin niin, että ihmiset ylipäänsä tiesi niiden sanojen olemassaolosta, niin siinä varmasti kesti varsin pitkä aika. Ja sitten siinä oli vielä sekin on. Että saattoi olla, että sitten kun ne sanat oli kulkeutunut Suomeen ja niiden olemassaolosta tiedettiin, niin sitten ne oli saanut jo niin huonon kaiun, että ihmiset ei halunnut niin kuin ottaa niitä nimiä itselleen. Että yhä edelleen mä törmään sellaisiin lesboihin, mä sanon nyt niin kuin lesboihin, jotka ei kullan valkeana halua käyttää itsestään sanaa lesbo, koska heidän mielestään siellä on niin paha kaiku, se viittaa vaan niin kuin heteromiehille suunnattujen pornolehtien joihinkin niin kuin tuhrusiin kuvastoihin. Ja he itse katsoivat, että heidän niin kuin rakkaussuhteensa naisiin on jotain ihan muuta, eikä sen takia he eivät halua niin kuin käyttää tätä nimeä itsestään. Siihen ei ole sellaista selvää vastausta. Se niin kuin vastaus muuttuu riippuen siitä, että mitä aikaa tarkastellaan, mitä maata tarkastellaan, minkälaista alakulttuurista kontekstia tarkastellaan. Mä sanoisin tuohon Suomen osalta, että se riippuu Tuulan mainitsemien asioiden lisäksi luokasta, sukupuolesta, kielestä ja asuinpaikasta. Eli todennäköisesti ensimmäisenä Suomen ruotsalaiset kaupungeissa asuneet yläluokkaiset miehet ovat kutsuneet itseään homoiksi. Niitä löytyy 1900-luvun alusta. Mutta sitten esimerkiksi siinä Antu Soraisen väitöskirjassa, mikä me mainittiin, näkyy, että 50-luvun maaseudulla ei todellakaan sanottu lesboiksi niitä naisia, jotka tuomittiin samansukupuolisesta haureudesta. Että tavallaan se skaala on ainakin näin suuri, ja just niin kuin Tuula sanoi, niin monet eivät tosiaan edelleenkään halua käyttää näitä termejä itsestään. Nyt meidän pitää ilmeisesti ruveta lopettelemaan. Haluatko Tuula sanoa jotain loppusanoja vielä? Kiitos sulle. Tämä oli ollut aivan, ja kiitos yleisölle. On hirveän hauska, mähän en tiedä, että oliko siellä ketään paikalla edes, kun mä en näe sinne saliin, mutta on hauska kuulla, että salista kuuluu ääniä, että ilmeisesti meidän puhetta on seurattu kiinnostuksella, ja kiitos kaikille niille, jotka chattiin, laittoi kommentteja ja juttuja, ja me yritetään saada ainakin osa tästä alustuksesta sitten sinne sateenkaarihistorian ystävien kotisivuille siinä vaiheessa, kun ne kotisivut on olemassa, ja
meihin molempiin saan mielellään olla yhteydessä. Riikka Taavettiin Helsingin yliopistoon ja Tuula Juvoseen Tampereen yliopistoon. Ja niin kun, toivottavasti meillä on tilaisuus keskustella näistä asioista sitten uudemman kerran kanssa. Uudemman kerran niin kuin joku kerta keskenämme ja yleisölle, koska tämä on aina aivan uskomattoman hauskaa ja kiinnostavaa ja tykkään tästä niin kuin aivan kuin hullupuurosta. Kiitos Tuula sulle. Tämä oli tosi mahtavaa ja kiitos myös mun puolesta yleisölle täällä paikalla ja siellä striimin päässä. Tämä on tosi hienoa ja hienoa, että onnistui tämä vuorovaikutus näin, että me saatiin kysymyksiä tänne ja päästiin keskustelemaan. Ja kiitos Kansallismuseolle siitä, aivan, että saatiin olla täällä ja kiitos Helsinki Pridein kanssa niin kuin hyvästä yhteistyöstä. Yes. Päätetään tähän. Kiitos teille.